Se taas eteenpäin vaihe. Se on niinku ihan palasia lohennut noista. Täällähän on molemmat puolet aika pahasti halki. Käypäs tuolla navaillessa kahtamassa. Täällä se mahtoi romuja seassa samalla. Vähän päivittynyt evirude olla. Otetaanpas tuonne väljemmille vesille ja katsotaan. Tällainen evirude. Sportswini. 9,5 heppainen. Tää oli aikanaan meillä 15 vuotta sitten saunalaaton perässä. Ja sitä ennen todennäköisesti ne on arkissa tai jossain ollut käytössä. Rakennettaisiin tälle pukki, niin saadaan tää vähän niinku seisomampaa asento. Katsotaan mikä se oli vikana. Semmonen. Säästin teidät luomisen tuskalta. Elikkä siis ongelmahan oli aikanaan semmonen. Muuten toimi hyvin, ettei taakse kaikki pelasi. Vaan yli puolikausilla kun ajo, niin se rupesi vähän niinku vaihetta potkimaan pois päältä. Ja aina kun tälleen eteenpäin painatti kädellä niin vaihdettavaa koko ajan päälle, niin sit se meni aika hyvin. Epäilen, että ongelma on tuossa perässä. Siinä on semmonen holkki, mikä eteen taakse rattaan välillä liikkuu ja kytkee. Onko siinä hampaat tai jotkut kulunut, niin pitäisi ottaa tuo perää tuosta irti ja katsoa mitä sitä löytyy. Aloitetaan öljyjen poistolla, eli tuosta tyhjennys, tuosta täyttö. Aina ensin täyttö auki, että jos ei jostain syystä lähdekään, niin ei jää perää ilman öljyä. Se lähti ainakin. Västi lähti toinenkin. Onkaan täällä öljy? Vettä siellä ainakin oli. Ei ole siis 15 vuotta varsin vesillä ollut. On suuri osa öljystä valunut pois. Sitten ruuvit tuohon heppiin. Ei valu sormi. Tää on ilmeisesti kiinni. Molemmilla puolilla on 2 ruuvia 4. Ja ehkä vaan, ettei siitä tanko pitää kahtelin videota. 11 millinen lenkki kävi noin. Mahtaa olla tuumaisia, mutta 11 millinen lenkki oli käypänä. Ai tuoletinko? Siinä on se 4 ruuvia. Katsotaan tippuuko se nyt alastosta. Joo. Eli siis ilmeisesti tuo ruuvi pitää sen vaihesiirtotangon tuossa kiinni. Otetaan se ruuvi auki, niin sitten sen pitäisi puuta käsille tuo. Noin, siitäpä se irtosi. Nyt pitäisi tämä purkkaa ja kurkata tuonne sisälle. Tulin tähän sisälle purkamaan, niin pikkusta paremmin sopi kiinni ja ei ole niin sotkusta. Otettaisiin vaikka tuo potkuri ensin tuosta irti. Tänne ei kai pitäisi olla kiinni kuin tuolla sokalla. Tässä olikin kierrättäessä. Tässä jutussa. Sitten se ei ole kun nostamalla. Sillä on tommonen hahla, mihin tuosta tappi ottaa, mikä pyörittää sinne. Ainakin tää näyttää sieltä. Tää lähtikin irti tää tappi tästä. Sitten olettaisin. Nuo 6 ruuvia tuosta auki. En tiedä mikä ruuvi tuo, mutta eikö tosille? Laittaa varmuuksi tuo ruuvi irti. Lähtisiköhän se sitten? Tähän tullut öljy. Tilatta rätti lattialle, kun tuli öljyt kynsille.
Joo, siitä lähti pohja. Tässä on se vaihelaatikkoyksikkö. Otettaisiin tuo sokka tuosta pois. On täällä joskus käyty, kun nämä on murjottu nämä sokat ja nuo ruuvin kannat tuosta. Eli tuosta tulee se vaihevipu. Se liikuttaa tätä. Tässä liikkuu tämä ylös alas se kytkösen vaihte. Ei ainakaan tässä näy silmämääräisesti kuluma, mutta otetaan sitä auki ja katsotaan tarkemmin. Nytpä se olisi auki ja purettuna. Eli tässä on niinku pakkivaihe. Tästä näkee nämä kulmat. Ne on hyvin terävät. Ei mitään. Mutta se taas eteenpäin vaihe. Se on niinku ihan palasia lahannut noista reunoista ja tosi pyöreät on nuo. Eli onko liian kovilla kierroksilla löyty vaihe päälle, niin se on aina vähän tuosta ottanut. Ja samaten tää siirtopulikka, en tiedä mikä on. Tästäkin ihan palasia lahannut reunoista ja molemmilta puolilta on pyöristynyt. En tiedä, olisiko tää ollut eteenpäin, kun nämä on melkein pyöreät nää. Niin se ei vaan kestä vaihtella. Tulee vääntöni. Tämmönen pitäisi jostain löytää ja tämä eteenpäin ratas. Saas nähdä. Pitääkö sitä Novalta ruveta kyselemään vai keltä nää saa. Tuossa on ilmeisesti vesipumppu. Katsotaan samalla se. Lähteekö se? Siellähän se. Yllättävän hyvässä kunnossa, vaikka seisonut aika pitkin. Sepä olisi nyt perää purettu ja sit ruvetaan ihmettelemään, saadaanko jostain tuota siirtoratasta ja eteenpäin vaihetta. Ja hyvä kai tänne olisi vaihtaa nämä tiivistettä tuohon ja tuolla on joku tiiviste ja tuo vesipumpun ratas. Lähdetään ehtiskelemään. Tuossa kahtelin näitä vähän kohtalaisen arvokkaita. Alkaa olla tämmöset pikkupulikat tuohon vetomoottorin. Uusi moottori mahtanee 100 maksaa. Tehdäänpä tästä semmonen budjettihomma ja lähdetään kahtamaan mitä materiaalia ne on. Entiset, niin olisi yksi juttu siinä mielessä. Näinhänpä tarttuu magneetti, eli jotta rauttahan nää on. Koitetaan hitsata nuo täyteen ja hiottaa sitten. Ehkä oikeaksi. Koitetaan. Putsattais ensin hyvästi, niin ehkä tarttuisi paremmin. Sähköliimu. Vähän pintaa auki. Nepä olisi nyt hitsattu ja hiottu muottos. Aika hyvät niistä tuli. Eikä se voi olla huonompi kuin entinen. Vai voiko? Joo, unohtui pistää kamera päälle kun kasasin. Katsokaa vaikka takaperin se edellinen video. Niin näette miten se kasattaa. Sitten viskattaan se tuohon paikalle. Sepä on siis siellä. Eipä sinä ihmetä. Musta vaan se vaihtaa sieltä tanko laittaa kiinni. 4 ruuvia. That's it. Nyt kai sitä voisi kokeilla tulille ja sitten tonne sankkoon tuon moottorispelaavan. Katsotaan edes tullaanko sen kipinät. Onko meillä edellytyksiä edes käynnistyä? Tulpat muistele uusittiin silloin. Porakonnella arvelin pyörittiin.
Ei tule kipiin. Missä vika? Torman vauhtipyörät irti. Vähän laito ehkä tuommoinen koputus. Lähtihän tuo. Täällähän on molemmat puolet aika pahasti halki. Tuosta näyttäisi vähän, että kondensaattori on laskenut mehut pihalle. Liekö tästä ennen kalua saa? Kaapa ne nuo pitäisi uudet jostain löytää. No niin, postipatepa se toi tämmöset parin viikon jälkeen. Mahtoi ihan siltä Kiinasta tulla nämä. Olisiko ollut vajaa 80 nämä kaikki. Suomesta sai puolet siitä, mitä nopeasti kahtelin. Lähtäis kahtomaan. Toisen puolen kävin tuossa harjoittelemassa ja pikkusen on pitemmät nuo piuhat tuossa uudessa Puolassa, niin joutuu vähän soveltamaan. Vaihdettaisiin tuo toinen päin. Tuossa on siis uusi ja vanha rinna, niin vanhassa on tosi lyhyt tuo toinen piuha tuossa Puolassa, niin tää joutuu kierrättämään tuolta. Ja samaten tuon allalta, mikä menee tuohon kärille, niin senkin joutuu vähän, mutta kylläpä ne taas sinne sopii. Niin vaihdettaisiin tuo konkka ja tuo puola vielä, niin alettaisiin ehkä olla voiton puolella. Sitten tuosta ekana tuo ruuvi. Sitten tuosta konkka irti. Nippu sitten on kiinni tuossa reikälaahassa. Tää on se mikä oli vuotanut. Sitten puolan ruuvi tuosta yksi. Ei ole ihan sopiva tää kärki tässä tasapäässä. Pikkusta pieni, niin mennään vaan ylpätä. Ihan murtutaan eristikin tästä puolasta. Tuolla puolan päässä on siis tommonen kierteinen nasta, mihin tuo tulupan johto pitäisi saada pyöritetty, että se purisi hyvästi. En jaksa purkkaa tuota irti, niin laitetaan se tuohon paikalleen pyörittämään. Katkaisi vilimi, mutta se on piheellä sen verran piettyä tuosta, että tuli vähän ulospäin ja saa pyöritettyä tuota puolella. Niin jospa se olisi sen verran purrus siihen, että ottaisi kontaktin. Sitten tämä uusi kondensaattori. Nuo vähän tuolle matalemmaksi ja tuohon vauhtipyörään. Nytpä uudet konkat ja puolet ja se pyörii saattaa sytytysennakkoa kaasun mukaan. Vielä pitäisi ottaa katkojan kärkiä ja väliykset säättää. Sitähän sitä voisi melkein testata. Vauhtipyörä kiinni ja siitä vähän tiukalle ja sitten sitä voitaisiin jännittää tuleeko kipin. Katsotaan sitä ylempi ensin. Ei tullut kipiin. Oli vaan semmonen amatöörivirhe, että oli tämä kaasukahva tuolla stoppiasennossa, niin eikä se silloin anna kipiin. Koitetaan tuolla starttiasennolla. Purin tuosta nyt auki ja otin puolan pois ja mittasin tuosta tuon johon, niin siinä on kyllä yhteys tuosta tuonne, että se on jossain. Jos on tuolla seutuvilla, niin se problem. Kokeillaan lähtisikö se. Polttanut on tankissa. Tässä on väliaikainen tämmönen letku ollut joskus, niin kokeillaan tällä. Joo, nyt kuuluu meni tuonne. Ryppy. Vaihe on vapaalla. Start. Woo! Kastelikohan tulppaa?
vauhtipyörän ruuvikin. Joo. Tää on uusi yritys. Noppea vielä. Toimii. Sitten vaan moottorivettä ja käytettä vähän pitempään. Uunikkasti. Sehän lähti käymään. Vaikka mä en nyt vauhtipyörä lenttää kynselle, kun joku unohti tuon ruuvin kiristä tossa. Hyvästi tuo kuulosti käyvän ja tällä keinoin siellä ottelisi tynnyri. Laitetaan vedet siihen ja tynnyri tuohon alla ja päästäisiin vähän koe käyttämään. Kello on 10. Joutan jo unille tältä ilta. Katsottaisiin toinen kerta, miten se peloopa lähteekö vettä nostamaan. Sillä keinoin. Joo, täytellään vähän vesikoe. Laitan silikonisissa sinne vesipumpun rattaassa, käy kasaan, niin ei se kuivana pyörinyt sulla eilen. Täytetään tuo, pistetään käymään. Nytpä siellä astuu veden ottaa tuolla merenpinnan alapuolella, niin voi käynnistää. Joo, ei potki enää vaihetta päällä. Eiköhän se ole merikelepo. Joo vai, eiköhän se ole valmis vesille. Säädetään siellä loppuun tuolla. Tuntuuhan tuosta vesi tulevan jäähdytysvesi eikä lämmennyt. Ei potkinut vaihetta nyt päälle ainakaan tuossa vestillä aika kovalla kaasalla. Mä en harvita kaasarin vedet. Silläpä se järvellä tapasen näyttää. Tuohonpa se lohen perään pitäisi laittaa, niin pääsisi testaamaan. Tää kyllä aika huonossa hapeessa, siitä löytyy kunnostusvideo tuosta. Ainakin linkin laitan tuonne kuvauksessa. En tiedä saanko tähän laitettu johonkin. Katsokka siitä veneen kunnostus ja lähdetään seuraavassa filmissä testaamaan miten tuo soipi tuolla järvellä.